Tänään pelataan Limp from Limp. Ja no, tää on hyvä peli jollain tasolla. Ehkä vähän semmonen tylsä, mutta kyllä tätä pelaa. Ja saa ehdottaa, että mitä pelataan seuraavaksi. Ja no, mullahan siis löytyy pelejä kaikenlaisia, mutta kaikki ei ole niin, sanotaanko, mielenkiintoisia. Ja skipataan nyt tämä, niin päästään edes eteenpäin tässä. Mä yritän joka päivä laittaa jonkun videon aikaiseksi, että jotain tulisi joka päivä. Täällä on kamera, se tekee tonne, joo, se näyttää ton käden, eli ne kortit mitä sulla on tällä hetkellä kädessä. Se on aika hyvä, jos sä oot oikeesti tosi pahassa tilanteessa. Ja sulla on se poistomahdollisuus. Tässä on niin montaa esinettä, jolla voidaan niinku pelata ja huijata. Me ollaan niin huijareita tässä pelissä. Joo, niin me saadaan valita esine ja mä otan ristin, koska toisaalta tää on kyllä hyvä, mutta mä otan ristin aluksi. No en mä tiedä, ei tällä tee kyllä yhtään mitään, kun tää poistaa vain yhteen. Et toi voisi olla ihan kätsy. Vitsi. Otetaan nyt tuo risti. Vaikeita valintoja. Niitä löytyy kyllä elämässä. Vähän jokaisessa aiheessa. Mitä sitten ajatte kesällä tehdä? Onko kesälomat alkanut? Monella on alkanut tänään kesälomat. Ei herra aika, mä joudun tappelemaan. Pääsis pelaamaan ton hostustajan kanssa. Tää selitän tän pelin niinku alkaessa tätä pääsen. Tossa on sun vastustaja, siinä on kortteja, kuolemankortit, niin sä joudut leikkaamaan sormen. Jos sun lähtee kaikki 5 sormea, niin sä oot kuollut ja sulle jää vaan 2 sormea seuraavalle pelikerralle. Ja pellekortit, se joka laittaa viimeisen eli 3. pellekortin, niin sä valitset itses. Jos siellä on kuolemakortteja, niin ne poistuu sun pakasta. Sä voit myös valita toisen, jos sä haluat, että toi vastustaja voittaa, mutta mä harvat haluaa sitä. Ja sitten on save-kortti, eli jos nostetaan, niin tää on niinku turvallinen kortti, että tässä ei tapahtunut yhtään mitään. Otas, jollain on 3 korttia tai 2 tai 1. Pistetään pelottavana mulla tietenkin, se on aina minulla. Mut se 1 sormi ei nyt aluksi laittaa mitään. Ja noi palaa kyllä takaisin, noi yksittäiset sormet. Mutta jos koko käsi menee, niin sitten se on mennyt. Kato pellekortti eli jokeri. Katsotaan. Joo, save. Nonni. Kerrankin sä joudut retimään sormias, joka on hyvä. Otetaan. Joo. Hänellä on se viimeinen, joka on aika helkkari hyvä. Mä en kattonut muuten sitä paljon kun mulla oli. Ei herra aika. Oliko mulla ei, mulla on oltava vaan 1. En mä tiedä, apua. Okei, save. Tää on aika tämmönen aikaa vievä, että jos mä valitsen oman pakkani. Ei mut lähtee sopi niin ja mun voi sanoa, että jos sulla ei oo yhtään kuolemankorttia omassa pakassas, niin sä menetät sormes siitäkin. Mut se on hyvä tietää, että tällä on kaikki 2 kuolemankorttia. Ja näköjään mä voitin. Ja mähän siis kerään noita sormia. Mä voin käydä katsomassa täältä, että olenko mulla on 5. Mä voin mennä kauppaan niillä. Mä ostan tämmösiä esineitä noilla sormilla. Tää on erittäin yllättävän mukava ja rauhallinen peli. Ehkä ei ihan niin lapsille, mutta no. Mikäs siinä? Katsotaas täällä. Joo, taas saadaan esine. Tässä pitäisi löytää maali. Se on tämän pelin tarkoitus. Että sä löydät niinku maaliin. Toi on hyvä. Eli polttaa. Ja toi tulitikkurasia niin polttaa sun käden kokonaan. Eli ne kortit, jotka sun kädessä on, niin polttaa ne kokonaan. Joka on aika hyvä itemi. Siihen nähden esimerkiksi, jos sulla on tuo kamera, niin sä näet ne kortit siinä sun kädessä ja sitten jos sinä on kuolemankortteja, niin sitten sä vois niinku polttaa ne, joka on hyvä.
Mä tiedän enemmän tuli lopputulo. Joo, katsotaan se. Tosta. Noin. Katsotaan. Hyvältä ne. No lisää esineitä. Kyllä mä nää esineet otan mieluusti ennen kuin mä menen. Noin. Sitten mä nyt mulla on 2 huonoa. Rival Selected. Parsvalle, elikkäs joo, turha. No, tuolta ottaa. Toi silmä on niinku oikeesti kaikista turhin koko pelissä. Käydään kattoo, että mitä tänne on tullut. Koska yleensä nämä esineet siirtyy aina itsestään. Esimerkiksi kun mä haluan nää tässä pysyvän, niin toi voi teleportata tähän ja ottaa jonkun esineen niinku paikan. Ja sä saat ottaa vaan noin 4 esinettä mukaan. Katsotaan mitä täältä löytyy. Okei, me ollaan vieläkin turvassa. Vitsi, tää on pelottavaa. Mihin suuntaan mennään? No mennään tuohon kaupan suuntaan, niin mä voin vähän. No mulle tulee nyt esineitä enemmän kuin toita tappeluja. No toi voisi olla ihan hädässä hyvä, eli toi kanalu, niin jos sä käytät sen, niin sen vastustaja joutuu ottaa toisen vuoron. Se on hyvä, jos sä tiedät, että mitä kortteja sun vastustajalla on. Katsotaan mikä täällä voi herraa. Katsotaan, mitä tästä pelistä tulee. Tääkin on aika pitkäkestoinen peli, mutta ei se mitään. No okei. Nyt pelottaa. Mä otan kyllä itseltäni, katsotaan. Mut poistuu 1 kuolemankortti. Jos mulla on. Okei, mutta poistuu 1, joka kertoo sen, että mulla voi olla enemmän kuolemankortteja. Mä haluan, että tuolla olisi ne 4. Eikä mulla. Katsotaan nyt mitä tässä käy. Voi PO, voi keut. Mulla on 1 kuolemankortti näköjään jossain. No 1 sormi ei haittaa yhtään mitään, se voi menettää. Mutta täytyy toivoa, että... No niin, hyvä. Ehkä tää peli on sitten meidän puolella. Katsotaan. Ei, toinenkin sormi. Tää ei kivaa enää. No, sentään sä menetät sormia myös. Menenkö mä oikein? Sulla on joko 1 ja mulla 2. Voi pyhä Jeesus sentään. Katsotaan. Otetaan kuva. Et oo tosissas. Joo, pois vaan. En todellakaan aio luopua. Okei, kaikista 3 sormesta. Nyt täällä on 2. Jossain näissä. Katsotaan. Sitten kun päästään kauppaan, niin voisi ostaa noita kameroita lisää. Koska ne on aika käytännöllisiä loppupeleissä. Justiin näissä tilanteissa ei mulla ole 2 sormea enää jäljellä. Hänellä on 2 myös. Mä oon vähän niinku tasoissa. Joo. Miksi? Ei. Totta, siis mulla on enää 1 sormi jäljellä ja mä en oo tässä. Noniin, nyt 3. Kiitos. Katsotaas. Et oo tosissas. Noniin. Ei oo nyt kuolemankortteja, koska on 0. Missi. No niin, katsotaan, että mulla ei tuu kuolemankortteja sit seuraavalla kierroksella. Juu. Mä en ota riskiä, mä poltan ton. Tarvitsi vai ei. Heti ensimmäisellä pelikierroksella mä kuolen. Okei, hyvä. Nyt mulla ei oo kuolemankortteja yhtään. Toi on nyt vähän niinku semmonen huvijaustapa. Jes, tuolla on 1 kuolemankortti. Joka meinaa sitä, että mä voin ottaa rauhallisesti tämän keissin. Jee, mä voitin. Tämähän on hyvä. Nyt meidän pitää löytää vaan maali tuossa lautapelissä. Koska se on tää päättyy sitten siihen, että mennään etsiin maali. Mennäänkö mihinkä suuntaan? Me etsitään. On hyvä tavata. No esine, se on hyvä, mutta ei koskaan tiedä. Mikä toi voi olla hyvä, niin
Mä yritän olla niinku tehdä nopeasti, ettei jos tulisi niin pitkiä videoita, mutta kun nämä pelit nykyään on pitkiä. Ja tätä ei oikein voi osiksi laittaa, että ymmärrän kyllä semmoiset kauhupelit, jotka pystyy niinku laittaa taloudessa aikaan, mutta tää peli, niin tää ei jatku siitä, tää aloittaa sitten täysin uudestaan ja tässä sitten ärsyttävintä, että katsotaan mitä tästä tulee. Joo, mun pitää eka käydä kattoo toi, mitäs täältä löytyy. Toi vois olla hyvä, juu hyvä. Otetaan tulitikkurasia. Se on ainakin yksi, joka me tarvitaan. Eli me mennään nyt tonne kaupan suuntiin. Mennään tonne kauppaan. Kun me täytetään tulitikkurasia. Mulla on 10. Tää on ärsyttävää. Muuta mä en tarvitse, kun ei täällä ei oo tulitikkurasia. Ai herra aika. Mihinkäs suuntaan mennään? Ei. Tää on vähän tämmöistä. Aina vaihteeksi. No. 4. Tietenkin. Jokeri. Nyt toivon, että sulla on 4. Okei, mä otan tuolta suunnasta. Et oo tosissas. Se ei oo yhtään kivaa. Tykkään voittaa, mutta koska tää näyttää pahalta, näyttää oikeasti erittäin pahalta, mutta ehkä me voitetaan. Ei pidä manata piruja seinillä. Katsotaan. Okei, hyvä. Noniin, oikein hyvä. Et oo Noniin. Mä oon 2 sormea menetetty, mutta hei, hän on menettänyt. Hänellä on enää 3 sormea. Mun on pakko käyttää kameraa, koska uusi ei ole mukava määrä. Nyt ei. Mitä mä teen? Ei vaan hetkinen. Mähän voi käyttää toi ja poistaa noin mun kuolemankortit. Miksi mä en heti tajunnut? Kiitos, koska muuten mä olisin ollut pulassa. Mulla on kyllä tietenkin 1 kuolemankortti jäljellä, mutta ei se nyt maailman loppua. Mutta jos mä olis ollut ne 3 vielä tuossa, niin mä oisin niinku dead. No niin, paljonko sulla on jäljellä sormia? 1. Mä voin turvallisesti ottaa tän. Kyllä mä mieluusti otan on ja katsotaan nyt, että mikäs tilanne. Koska mulla on vaan 2 sormea. Juu, ja hyvä vaan, että otin. Juu, sillä on vaan 1 ja hänellä on vaan 1 sormi tallessa, eli ei mitään hätää mulla vieläkään. Nonni, se kupsahti siihen. Käydään kaupassa, koska meidän pitää ostaa nyt värkkeitä enemmän tänne. Ennen kuin me voidaan etsiä sitä maaliviivaa. Katsotaan. Ja joo, kannattaa tilata Rouva Etanan kanava. Saa ehdottaa kaikkia kivoja videoideoita, joita voin sitten kokeilla ja pelata ja kaikkea. Ja kaikki on niinku avoinna. Mä voin pelata ihan mitä tahansa, mitä te ehdotatte. Joo, minne suuntaan me mennään nyt turvallisuudesta syistä? Okei. Mennään vaikka... Sais vaan noita keltaisia kohtia enemmän. Lisäis itemiä ja vois varautua enemmän. No mulla on stapler, eli jos mä menetään sormen, niin mä voin saada... Jollakin meistä on 4. Tai 2 tai... No, se riippuu ihan, se on tuurista kiinni. Sitä tältä kädestä löytyy. No niin, kiitos. Katsotaan. Mitäs tästä sitten kehittyy? Menetetään 1 sormi. No, jos meidän tuuri jatkuu, niin tää voisi olla hyväkin, että voitettais tässä pelissä ihan täysin. Jummala kummala. No, tietenkin se oli minulla se 1 kortti. Mutta katsotaan nyt, kellä se niinku tuuri pysyy.
Mulla on stable, eli mulla ei oo mitään hätää vielä. Et oo tosissaan, että mulla on 3. Okei, me stable randoi ja mä en tiedä mitä mä teen. Otas, mä haluaisin käyttää toisenkin ite. Otas, käytät nyt vaan. Mä haluun, että hän menettää sormensa nopeammin kuin minä. Hyvä. Joka on helkkari hyvä. Okei. Katsotaan. Missä kohti sulla on? Se vaan tekee vaan yhteen korttiin. No, voihan pyhä mitä mä teen? Noniin. Otetaan kuva. Mä en halua heti nostaa niitä 3 korttia. Tää on ihan... Kiitos. Noniin. Okei, sillä on vaan 1 sormi jäljellä. Joka on hyvä. Tää on... Mulla on nää kaikki kuoleman kortit. Mutta onneksi mä en kuole tähän. Toi jää vasta 1 sormi jäljellä. Mulla jää vasta 1 sormi jäljelle tästä. Ei. Okei. Et oo tosissas. No kiitos, mä voitin. Toi rupes tulee oikeesti tosi tiivistä, että tuli hiljaisia kohtia. Et joutui keskittymään. Onpa paniikki. Minne suuntaan mä meet? Mulla on turva. Mun pitää mennä tonne kauppaan ainakin. Se on ihan satavarma, että sinne pitää mennä. Ei ikinä varmaan tapahtuu. Tuo. Ja tuo. No kiitos. Kaikki vaan tänne. Koska meillä ei ole yhtään esineitä jäljellä. Katsotaan mitä järjestys täällä on. Joo, näyttää hyvältä. Ei siis mitään hätää. Ollaan niin turvauduttu. Tää on oikeesti tosi ahdistavaa. Sais se maaliviiva tulla jo jostain suunnasta. Mennään tohon. Olisiko se tässä? Ei, mutta katsotaan esine tuosta. Se on hyvä. Tässä nyt tässä pakolla valita nopeille, eikä tätä silmää. Itse tää on ahdistavaa. Mitä mä teen? Missä meillä vaali on? Tää on... Okei, siellä on keltainen. Eli esine. Katsotaan. Tästä käärme. Ja anteeksi, kun tulee hiljaisia hetkiä. Mä yritän puhua koko ajan jotain, mutta... on välillä semmosia keskittymisjuttuja, että mä keskityn pelaamiseen. Missähän voisi olla maali? Eikä noita punaisia pelaamiskohtia, koska mä haluan maaliin. Mä oon liian lähellä käynyt kuolemaan. Katsotaan tosta. No tietenkin, sieltä sitten löytyy tää punainen. Mä käyn varmaan kohta ton laudan läpi ennen kuin mä löydän sen maalin. Okei, nyt 2 ei haittaa mitään, eli jos mulla on 2 kuolemankorttia, niin ei se haittaa mitään. Mutta ois hyödyksi, jos tolle tulisi ne kaikki 3. Mutta ei sille voi oikein mitään, jos ei tuukaan. Mä en uskalla nostaa nyt kortteja. No jokeri, se on hyvä. No niin, hyvä. Se on erittäin hyvä. Jos mä saisin sen toisenkin jokerin, niin mua pelottaa, että minkä mä otan. Juu, mä arvasin, että kummallekin oli 2 ja 2. Tää tulee semmonen tuurista kiinni. Eli jokeri. Paljonko tulee? Mulla on 1. Okei, sulla on 1. Mä voisin kyllä käyttää... Okei, käytetään tää. Koska mä haluan, että toiminnat saa kulunut kuolemankorttia, niin päästään tästä kierroksesta nopeasti pois. Okei, sillä on 2. Joka meinaa sitä, että sillä jää 1. Mä otan itseltä nyt on 1 pois. Koska kaikki on hyödyksi nää alussa. No niin, otetaan. Mitä täältä löytyy? Et oo tosissas. No, 2 selviää. Jee, ainakin menettää sormensa. Okei, jokeri.
Olisiko mulla? Kiitos. Mut poistui kuolemakas. Mä arvasin, että mulla olisi. Mäkä sulla on enää 1 sormi jäljellä, eikä kuolemankortteja enää sun kädessä. Mä kun mulla tulee 3. Oh, no. Otetaan kuva, ettei me oteta heti kuolemankorttia. Okei, jokeri. Otetaan se. Noniin. Okei, 6. Kiitos. Ota vuoro, ole please kuolemankorttia. Nyt please. Liian tiivis tunnelma. Kiitos, mä voitin. Kiitos. Siis tää on oikeesti ahdistavaa. Noniin, nyt se maali tänne. Tää menee jo yli hilseiden. Mä en tiedä minne suuntaan mun pitää mennä. Minä haluan maalin. Okei, no siellä on ilmanen esine. Mutta nyt toi on hyvä. No niin, on käydä kaupassa ostaa kamerat. Mä en voi käyttää tulitikkuasia ollenkaan, jos ei mulla ole kameraa. Mennään käymään kaupassa. Jos se maali oikeesti on jossain ihan huitsin Nevadassa tai tuo alkupäässä, niin mä oikeesti väjätän kotietokoneen. Että ei enää mahdollista. Ei tietenkään kameraa, joka olisi käytännöllinen tähän hätään, mutta eipä sille voi mitään. Käydään nyt sitten etsimässä se maali jostain. No tietenkin se ei oo sitten... Vois ehkä, kun me haluta pitkää videota, niin tehdään tästä tämmönen lyhyt ytimekäs, me ollaan nyt tässä. Niin kiitos kun katsoitte videon, ja jos te haluatte, että mä jatkan tätä peliä, niin laittakaa vaan kommenttia ja tilatkaa, kommentoikaa, tykätkää. Rouva etana lähtee omille teilleen nyt.